Heinävedeltä kotoisin ja olen näytellyt jo about 7 vuotta, niin sitten kun kuulin, että täällä on tää musiikkiteatterin linja tarjolla, niin ajattelin, että tämähän olisi käytännössä täydellinen itselle ja niinhän se on ollutkin. Mä tuun Rautalammilta, se on lähellä Kuopiota. Ja mä tulin tänne, koska täällä on musiikkiteatteri ja itse harrastan teatteria. No, mä tykkään olla lukiossa, varsinkin täällä, sen takia kun täällä opettajat on koko ajan läsnä ja apua saa tarvittaessa. Se vähän yllätti, että kun kaikki pelotteli, että lukio on ihan sikavaikeeta ja älä missään nimessä ja niin kuin sä kuolet sen työmäärän alle ja se vie sosiaalisuuden, mutta sitten luokkakavereiden kanssa on niin kuin joka päivä ja sitten pitää ehkä vähän erikseen sopia muiden kavereiden kanssa, jotka asuu kauempana ja ei se työmääräkään niin hirveästi tuntunut niin kamalalta. Vähän yritys oli suoraan ja pikkuvipillä, just noin. Tulin kun kaikki kaverit tuli tänne ja tää oli lähimpänä ja en tiedä minne linjalle menen omiksi. No totta, täällä on kaikki kaverit on täällä lukiossa ja täällä on tosi hyvä ilmapiiri. Minä olen asunut siis koko ikäni Rantasalmella, joten se oli tosi luonnollista, että minä myös jatkan Rantasalmen lukiossa peruskoulun jälkeen. Täällä on tämä musiikkiteatterin linja, mikä silloin houkutteli jäämään myös tänne ja täällä on koti, missä sitten pystyy vielä asumaan. Ja minä asun Savonlinnassa ja kuljen joka päivä linkillä tänne näin ja kiinnostavaa lukio muutenkin. Niin. Se studiotekniikka Rantasalmen lukiossa on sellainen linja, jossa opiskelija oppii elävän äänen käsittelyä konserttitilanteessa, erilaisissa esitystilanteissa sekä myöskin tallentamaan ääntä ja jälkikäsittelemään sitä ääntä. Olkoon kyseessä sitten Kärpäsen surina, ihmisen puhe, klassinen musiikki tai rockmusikaali. Näitä kaikkia pääsee harjoittelemaan ja myöskin käytännön harjoitustöitä tehdään. Pääsääntöisesti oppiminen tapahtuu harjoitustöiden kautta. Viime vuonna studiotekniikassa pääsin ajamaan muun muassa High School Musical-musikaalin valoja ja kirkkoon äänittämään kevätkonserttia, äänentoistoa tekemään ja sitten kevätjuhlaa koululle. Muut ryhmäläiseni olivat myös mukana diskoissa tai erilaisissa konserteissa tai Rantasalmella järjestettävässä naisten päivätapahtumassa. Itse opiskelen muun muassa tietokoneella editoiden biisejä tai sitten laittamalla mikkejä ja piuhoja erilaisiin soittimiin, esimerkiksi rumpujen mikitystä.